Niin oikein mukavaa iltapäivää tai iltaa kuinka vaan teille sinne kotikatsomoihin. Me lähetetään tällä kertaa välittää Lasse Forsgren. Mitenkä sä oot keskittynyt nyt tähän tulevaan koitokseen? Kyllä tähän on keskitytty ainakin vähintään yhtä paljon, mitä nuo pelaajat on keskittynyt tähän peliin. Että tiedossa on kova peli varmasti, kuten kaikki SM-sarjan pelit on. Ja kyllä vaan jo selostaa yhtä kovalla tasolla, mitä pelaajat pelaa. Niin tässä me istutaan takit vielä päällä. Otetaanko takit siinä vaiheessa pois, kun ottelu alkaa? Joo, kyllä siinä sen verran kuuma taitaa tulla, että parempi ottaa takkia pois. Minkälaista käärmekeittoista on sitten joukkueelle juotettu, että nyt tämä peli käännetään voitoksi? Voitto tulee kotiin. En mä tiedä mitään käärmekeittoa. Me on 2 viimeistä peliä pelattu erittäin hyvin ja pyritään jatkaa samalla tasolla. Silloin kun me pelataan omalla tasolla, niin ei me oikeastaan kellekään hävitä. Ei tarvitse käärmekeittoa silloin juotella enempää, että... Ei, pitää vaan luottaa siihen, että pojat pelaa sillä tasolla, millä ne osaa. No niin, se on vaan hyvä homma sitten. Silloin se peli tulee ihan kotiin näillä ohjeilla. Toivotaan naapuri ja tietysti kotisalissa on varsin vaarallinen. No niin. Jotenkin ihan täyden päivätyön saa tehdä. No niin, selvä. Uimavalmentaja Markku Ranta, mikä on joukkueen kunto tänään? Plussanen. Siellä on 2 pelaajaa, jotka ei ole nyt viikon aikana ollut kipeitä, Ilmosen Toni ja Valtosen Teemu. Kaikki muut on enemmän ja vähemmän ollut kipeitä ja osa on siellä on kokonaan pois, Näyttäsen Jouni ja Vakoniemen Jani ja tuo Akikasen Matti on kanssa sillä lailla, että löydetään kentällä käymään. Todella säällittävät ja lähtee ottamaan. No, kysytään kuitenkin, että millä aseilla tätä ottelua pyritään kuitenkin ratkaisemaan? No, kyllä se siitä pitää lähteä, että Helsingin mikä voitti viime keväänä meidät 7 miehellä, että kokeillaan samaa nyt. No niin, kiitoksia vaan ja onnea ottelu. Kiitos. Ei ole pelikamppeet päällä, vaan tällä istutaan farkuissa ja... Mulla on molemmat keuhkot tuleehtunut, olin tossa keuhkokuuma. Sen takia en tällä hetkellä kehissä. No sit on varmaan hankalasta pelata. Ja sitä nyt silti, vaikka ei kentällä ollakaan, että mitkä on tunnelmat näin illan ottelua ajatellen, että onko minkälaiset pojilla on tunnelmat ainakin? En mä tiedä minkälaiset pojilla on. Mua ainakin jännittää ihan helvetisti, kun ei pääse pelaamaan. Paljon enemmän jännittää penkillä, kun penkillä jännittää aina paljon enemmän kuin tuolla kentällä. Joo, eli tässä meillä on Helsingin NMK:n bussikuski ja sulla on aika mielenkiintoinen tuo hattu. Siinä on pinssejä joka puolella. Mikä se on tämän hatun tarina? No se on se, että mä olen näitä pinssejä ja viirejä ja pätsejä ja mukia ja pelipaitoja kerännyt ja harrastanut jo 25 vuotta. 25 vuotta. Ja näitä on sitten kierretty ympäri maailmaa hakemassa vai Suomesta vai? Olen ympäri maailmaakin kiertänyt. Tuolla on ollut jalkapallon, jääkiekko, monet MM-kisat ja menen nytkin Ranskaan kesällä 3 viikkoa. Jalkapallon MM-kisoihin? Kyllä. Tervetuloa seuraamaan Äänekosken Huumen ja Helsingin Namikan ottelua. Aloituspallo lähti juuri ilmaan ja sen voitti Helsingin Namika. Sieltä 3 pisteen heittoon rautoihin. Levypallo Namikalle. Ja 3 pisteen heitto lähtee ja rautoihin. Antonio Moorelle levypallo. Ja Darren McClinton tuo palloa, syöttää Valtoselle. Valtonen korille. Siellä on Rantaniva. Ja Moori hyvä pallon pussiin. Namika lähtee hyökkäykseen. Toinen pisteen heitto. Rautoihin ja Moorelle levypallo. Ja Ilmoselle. Ilmonen tuo palloa. McClinton Valtoselle. Valtonen takaisin McClintonille. McClinton Valtoselle. McClinton 3 pisteen heitto rautoihin.
ja sisään heitto Helsingin Namikalle. Tero Rantaniva puolustaa. Ja levypallo Antonio Moorilla. Darren McClinton tuo ylös. Ja virhe Namikan numero 4 Ray Ailus. Antonio Moorilla pallo syöttää Ilmoselle. McClinton. Valtoselle. Ilmoselle. Ja Ilmonen pistää pallon korriin. Ja Valtonen puolustaa Namikan Karpparia. Rantaniva pitää Jukka Matista. Pallo Karpparille, 3 pisteen heitto korriin. Tilanne on 4-3 kotijoukkueen hyväksi. McClinton pysäytettiin. 3 pisteen heitto Namikalta rautoihin. Pistettä Ray Ailus. McClinton tuo palloa. Ilmonen. McClinton. Rantaniva. Ottelu on pelattu noin 3 minuuttia. Ja peliä on pelattu reilu 10 minuuttia. Tilanne on Huimalla 8 pistettä. HNMK yllä 16 pistettä. Ja HNMK 9. Pallo Ray Ailuksella syöttää. Huimana aika lisää. Aikalisä on pidetty ja Huiman sisäänheitolla jatketaan. Kotilainen tuo palloa Ilmoselle. Ilmonen Määttäselle. Kotilainen. Ilmonen Moorelle. Moore Rantanivalle. Ilmonen ajaa korille. Ilmonen vie pallon koriin. Ja siitä tuli virhe HNMK:n pelaajalle. Toni Ilmoselle tuli virhe. Ja HNMK tuo palloon. Pallo Markus Allenilla. Ja Risto Kotilaiselle virhe, joka on Risto Kotilaisen ensimmäinen. Onko täällä vaihtoa? Ja Huima vaihtaa kentälle Darren McClinton ja kentältä pois Jussi Määttänen. Ja HNMK:n sisäänheitolla jatkettiin. Pallo Markus Allenilla.
Markus Allen ja Not Carter tekee 2 pistettä. Toni Ilmonen tuo palloa. Ensimmäistä erää pelaamatta noin 2,5 minuuttia. Tilanne on 19:34 Namikan hyväksi ja Kuvauskotkon aikana tapahtui muun muassa sellaista, että Risto Kotilainen loukkasi hieman polveaan ja Darren McClinton otti teknillisen virheen oltuaan hieman eri mieltä tuomarin kanssa. Nyt Toni Ilmonen tuo palloa. Antoni Moore syöttää Tero Rantanivalle. Moore saa pallon takaisin. McClinton. Ja McClintonia, joka tässä rikottiin, kyllä vain. Namikan pelaaja numero 22 Timo Vertio sai virheen, joka oli hänen toinen virheensä. Ja huima sisäheitolla jatketaan. Syötön katkaisi Not Carter, mutta siitä ei sen vaarallisempaa tilannetta pääse syntymään. Ja McClinton tuo palloa ylös Ilmoselle. Ilmonen Rantanivalle. Valtonen 3 pistettä rautoihin. Ja huima sisäänheitto. Ja peliä on jäljellä vajaa 2 minuuttia. Ensimmäistä erää. Rantaniva heittää 2 pistettä. Ja Ilmonen katkaisee syötön McClintonille. McClinton pistää pallon kori ohi. Moore ja rautoihin. Ja Not Carter tekee Namikalle 2 pistettä lisää. Tilalle nyt 29:39. Toni Ilmonen heittää 3 kaukaa ja renkaaseen. Markus Allen tuo palloa. Olli-Pekka Ansamaa. Markus Allen korin alle ja siellä oli vapaana numero 22 Timo Vertio, joka tekee 2 pistettä lisää. Peliaikaa vajaa 50 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. McClinton ottaa 2 pistettä. Ray Ailius pitää palloa. Kymmenen sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Sieltä lähtee Timo Vertion heitto ja 3 pistettä. Rantaniva heittää. Pallo koriin. Ja ensimmäinen erä päättyy tilanteeseen 26-44 vierasjoukkueen hyväksi. Miltä se ensimmäinen jakso nyt näytti tänne katsomaan? No joo, kummaltakin joukkueelta ainakin minun mielestä aika huonoa koripalloa, että aika hengetöntä. Ja huimalla totta kai vaikuttaa se aika paljon, että on tämmöisiä taistelupelaajia, työmyyrät suurin piirtein on kipeänä ja ei oikein minkäänlaista taistelua. Kipinä puuttuuko pelistä? No nyt kun ollaan 26-44 tappiolla, niin millä tää käännetään nyt kuitenkin voitoksi vielä tää peli? Vieläkö tässä on mahdollisuuksia? No totta kai ainahan mahdollisuudet siihen asti, kun tuomari viheltää pelin poikki, mutta puolustus on parannuttava huomattavasti. Pelaajia on vapaana ja kyllä tämän tason pelaajat heittää korin, kun on vapaata tilaa ja aivan liian vapaasti annetaan heittää ja enemmän puhetta puolustuksesta saadaan leikkaavat pelaajat kiinni ja kyllä se siinä. Uutisia tuolta väliajalta. Risto Kotilainen on loukannut sen verran polveaan, ettei pelaa enää tänään. Ja Namika hyökkää. Pallo Markus
Allenilla. Asikaiselle. Sitä ajaa torilla ja Markus Allen blokkaa. Hyvä sisällä. Ja Rei Ailuksen käsien kautta pallo ulos ja käsiä saa Heikka Huumolle. McClinton. Ja McClinton rikottiin virheen. No Carterille. Huuman sisään Heikolle jatketaan. Mikko. Rantanen alle. Asikaiselle. Vie pallon toriin. Asikalle. Saa palloa ja tori. Peliä pelattu kohta 2 minuuttia toista erää, tilanne on 28-44. Ja nyt tulemme takaisin pelin tilanteessa, jossa peliaika on jäljellä noin 10 minuuttia ja tilanne on 52-60. Huima on siis kuronnut HNMK:n johtoa oikein urakalla kiinni. HNMK hyökkää nyt. Pallo Markus Allenilla. Toni Ilmonen pääsee karkuun. Ja donkkaa pallon koriin sillä lailla. Tilanne 54-60. 6 pistettä enää eroa. Ja koria ei hyväksytty. Huiman numero 8 Anthony Moore saa virheen. Jukka Matisella pallo. Syöttää. Jukka Matisella jälleen pallo. Heitto. Jonka Tero Rantaniva nappaa Huimalle. Darren McClinton tuo palloa ylös. Pitää. Tero Rantaniva. Korille ja pallo koriin. Tilanne 56-60. 9 minuuttia peliaikaa. Ja kuten huomataan, niin yleisökin on herännyt kannustamaan Huimaa. Nyt tuli virheen numero 14, Tero Rantaniva. Siellä Antonio Moorkin yltää yhdessä. Toni Ilmonen ottaa virheen. Huima vaihtoi kentälle numero 21 Teemu Valto. Kentältä pois Tomi Ilmonen. Valtonen saa pallon McClintonin katkaistua. Ja numero 15 Timo Parviainen ottaa virheen Namikalta. Ja se oli 7. joukkuevirhe, joten joukkuevirheet ovat nyt sitten täynnä Namikan osalta. McClintonilla pallo Rantanivalle. Ja Valtonen nappaa pallon. McClinton.
Tuomon Hämeenlinnan kommenttia tulee. Huima sisäheitolla jatketaan. Asikaisella pallo. Rantanivalle. Clinton. Asikainen. Paranpisten heitto. Ei mennyt. Tilanne 56-62, peliaikaa jäljellä 7 minuuttia, 7,5 minuuttia. Tilanne on 67-72 ja peliaika jäljellä 2,5 minuuttia. McClinton heittää 3 pisteen heiton, joka pomppaa raudoista ulos. Ray Ailus tuo palloa Namikalle. McCarter syöttää Ray Ailukselle. Joka rikkoo Darren McClinton huimalta. Aikallisessa on nyt pidetty. Siinä heitteli vapaa-heittoa Ray Ailus. Tilanne on 67-73, 6 pisteen ero vieraille ja peliaika jäljellä 2 minuuttia. Ja Antoni Moore katkaisee Ray Ailuksen syötön. Toni Ilmonen 3 pisteen heitto eturautaan. Moore ottaa levypallon. Asikaiselle Ilmonen 3 pistettä rautaan. Namika lähtee tuomaan palloa Ray Ailuksen johdolla. Markus Allen. Hyökkäysaikaa 10 sekuntia jäljellä, peliaikaa minuutti 15. Ja Asikainen ottaa pallon. Asikainen pitkä syöttö Ilmoselle. McClintonilla pallo ajaa korille ja pistää pallon korin 2 pistettä. Tilanne 69-73. 4 pistettä eroa, aikaa jäljellä 50 sekuntia. Antonio Moore ottaa virheen. Ensimmäinen heitto sisään. Toinen heitto rautaan. Vapaaheittojen jälkeen tilanne 69-76, peliaika jäljellä 35 sekuntia. Ja McClinton ajaa korille. Häntä rikottiin. Numero 10 Markus Allen. Ensimmäinen heitto koriin. Ja toinen perään. Markus Ale laittaa pallon liikkeelle. Not Carter nostaa pallon koriin 2 pistettä. Tilanne 71-78, peli aikaa 25 sekuntia. McClintonin kolmosen heittoyritys epäonnistuu. Namika tuo palloa.
Jalkapallolla pallo. Peliaikaa 7, 6, 5 sekuntia. Not Carter pitää palloa. Näin. Tilanteeseen 71-78. Tämä peli päättyy. No niin, tässä on Samu Lang. No mihinkä se peli sitten loppujen lopuksi ratkesi tässä? No mun mielestä ratkesi aika pitkälle ekalla jaksolla, että me pelattiin tosi huono toka jakso. Heitettiin ohi joka paikasta. Saatiin ekalla jaksolla onneksi niin iso taula, että hoidettiin sitten lopuksi. Ei siinä muuta ollut. Joko tässä ollaan keskittymässä pikkuhiljaa pudotuspeleihin? No on aika tärkeitä, että ei se vielä ihan selvää. Tää oli tosi tärkeä voitto nyt meille, et nyt on aika varma. Mutta jos loppupelit vielä voitetaan, niin parannellaan asemia siinä, niin saadaan ehkä helpompi vastustaa. Selvä homma. Kiitoksia vaan ja hyvät jatkot. Tero Rantanen, mihinkä sinne sitten lopullisesti kompostuttiin? No siinä loppuvoimasta. On kuitenkin sairaan ollut koko viikon koko porukkana. Loppuvoimasta ei jaksanut enää lopussa. Sinähän hyvin vielä jaksettu nousta. Sinä epäiltiin jo, että taudin rippet karistui ensimmäisellä jaksolla, mutta ei kuitenkaan ihan niin käynyt. No ei, siinä oli hyvä taistelu toisella jaksolla. Ei kunto riittänyt ihan tarpeeksi.